Juu. Siellä on... On tuota ne urakoitti ja on puimuri tuolla. Tää tuota niin... On näitä meidän peltoja ja jokunen hehtaari tässä puitu. Sää tulin kärryjä tänne siirtelee. Siellä on... Vittu kun tää traktori tärisee tyhjökäinen. Tässä nyt pysyis vähän se vakaammin tämä kaveri tuossa tehtiin. Niin. Ja siinä on joku Klaassi Serioni puimuri tuo. Niin siinä on risky viljalajioilla, kun siitäkin ruinattiin videota, niin ujoi tässä kanonissa on kuule semmonen sumi, ei missään koproossa oo kuule. Tärisee vaan tää raktori rattiin tavallaan huono sumi. No, kuitenkin suhteellisen hyvä tämmöseksi halppiskameraksi. Kuule optiset zoomit ja kaikki. Optiset zoomit ja kaikki. Mä en oo vähän aikaa ajellutkaan tälleen, että pitää toisella käydä kameraa. Tässä on se huono puoli, että ei oo enää kuin yksi käsi, millä pitää, mutta voi tuota ei kääntää GoProlla, niin GoPro aina täällä nurkaseen ja näkyy äijän takana. Juu, joo, kuule. Telarpoppi kuuluu ja... Joku saatana taliaivo jättää lankun keskellä. Kesken peltua. Naula sen vielä, saatana. Minkä vitun takia tää käy näin saatana epätasaisesti? Mä tuota niin siellä tyhjäkäyntikierroksia vähän nostin ylöspäin, mutta mä säijin ne 700, siinä se itlaa hyvin, mutta se laski ihtekseen. Välillä se kyllä pysy itlaa 700. No. No. Vittu, mä unohan joka ikinen kerta. Koulussa on tullut niin paljon ajettua haitekeille, niin tottunut, että aina kun laittaa suunnanvaihtaja eteen. Niin, että sitten on käsijarrukin pois päältä. Kun tulee melkein koulussa, niin näin kesäjaksolla tehty enemmän hommia, mitä kotona. Tästä saa puhallinkin laittaa tässä TSS kuntoon tässä tuommoinen vähän ilikkiä ääni, että tiedä, jos siellä varmaan on joku koivunlehti tyyli jossain raasaa propellit vaan sitä vasten vaan rapsuttaa menee. Mikäköhän kerran tämä, onkohan tämäkin joku Velsan kuvaatus. Laija pysyy rautalangalla kasassa, jos tuota rautalankaa ei ole, niin on ylemmät laijat poliiseen on aivan saatamasta. Mulla on nää 3 minuuttia aikaa kuvata, mä voisin tuota niin säästää sen 3 minuuttia akkua, mitä mulla on siihen, kunnes mulla on taas jotain mielenkiintoista.